Okei, morjesta. Mä oon YouTube ja tervetuloa tälle Kuutnator TV-kanavalle ihan munkin puolesta. Mulla on tässä tämmönen lyhyt gameplay-klippi, joka kestää vähän päälle 4 minuuttia, niin MV3 tässä teille näin. Ja samoin mä puhuisin vähän, että mitä mä tuun tälle kanavalle tekemään ja milloin. Elikkä kuten saatat tietää, että tää on 3. kanava, jossa mä oon niinku yhteydessä, että on Elponator, Kuutnator TV ja sitten mun oma pelikanava Sausage Magi, jolla ei nyt ole hirveän suosittu. Joka tapauksessa sinnekin Sausage Magille pyrin tekemään kaikista eniten videoita, koska se on niinku mun pääkanava. Ja sen myötä, niin tällöin mä tuun tekemään silleen sit pikkasen vähemmän. Mutta Elponatorille mä joskus aika harvoin teen videoita. Mä oon vähän miettinyt clearouttia, että voisin ihan alusta tosta aloittaa ton Elponatorin. Mutta mä en nyt ihan vielä siitä on varma, että tekisinkö niin. Mutta joka tapauksessa täällä mä nyt pelaan P90. Ja tää on jälkiselostus, kuten jotkut viisaimmat ehkä huomaa, koska mä en niinku keskity yhtään tähän peliin. Mä tosiaan pelaan tossa P90. Ja tää mulla meni ihan semmin hyvin ainakin muistaakseni. Mä rekordasin siitä klippiä ihan vaan sitä varten, että mä pystyn justiinsa nauhoittaa tän video. Mut joo, elikkä mulla on 3 kanavaa nyt yhteensä. Täällä mä tuun tekemään aina joskus kaverin, elikkä Miksunkaan videoita. Ja sitten Midnight Club Los Angelesiin joskus mä ehkä hommaan tos GTA IV:n jossain vaiheessa. Niin voidaan siitä tehdä. Ja niin edespäin. On tässä vaikka mitä, missä me voidaan Miksunkaan tehdä. Me ollaan silleen hyviä kavereita, tehdä aika paljon yhdessä videoita ja tehtäisikin aika paljon, mutta joskus meillä tulee vähän niitä juttuja, että ei pystytä oikein kuvaamaan esimerkiksi, että tänään nyt kun on keskiviikko, onko tänään, täytyy oikein tarkistaa, tänään on 13.3. ja siinä saa muuta aika nätin double killi. Niin, tänään on 13.3. ja se loppujen lopuksi se mitä se on, niin on sitä, että mä koitan saada tätä upattua mahdollisimman nopeasti ja niin edespäin, että mä en ite tiedä, siinä joku droppas care package, niin sai justiinsa nostettua sen, niin mä sain sen siitä tapettua. Mut sain daily challenge, kill an enemy who is mid-air ja sain sound turretin, pistin sen siitä ja sain levelin. Mä oon nyt itse paljon isompi leveli, mä oon vissi joku 50 tai 47. 47-50, mä en ihan varma, jostain siitä väliltä. Niin joka tapauksesta siitä mä voin joskus tehdä Naruto Ultimate Ninja Storm 3. Meitsiltä löytyy se peli, ostin vissiin julkaisusta. Mä en oo ihan varma. Kai ostin julkaisusta. Nyt mä en tiedä mitä tästä vaiheessa klippiä tapahtuu. Mä jään tähän nurkkaan kämppimään. Tuolla ei edes oo tyyppejä. Mut sit tossa on yksi jätkä ja toi joku Arsen kuolee sille. No mä saan ton niinku aika tuurille. Et ton nimi oli Flaxi. Niin mullakin kävi aika monen Flaxi, mut toi kuoli tosta justiin, niin mä sain ton poimittua tosta sit heti perään. Et se oli aika silleen randomi. Nyt tää klippi alkaa olla semi jo lopussa. Mut tosiaan, tervetuloa vaan tälle kanavalle ihan munkin puolesta, siinä itse sain toisen double killin. Mutta joka tapauksessa, tervetuloa tälle kanavalle ihan munkin puolesta. Ja se olisi niinku sitten, voisin jopa uskaltaa rohkeasti sanoa, että se olisi moro.